Näin vaalien alla kaikki eduskuntapuolueet jauhavat yhtä ja samaa, mutta yksi joukosta erottuu, nimittäin Vasemmistoliitto, jonka mielestä rahaa riittää taloustilanteesta riippumatta aina ja kaikille. Ekonomistit ja valtiovarainministeriön virkamiehet ovat sitä mieltä, että ei riitä, mutta kyllähän jalkapallohuligaani on oikeassa. Arhinmäen Paavohan on sellainen suomalainen perusmies, vähän epäsiisti, viihtyy urheilutapahtumissa, vihaa oopperaa eikä lähde jatkoilta omin jaloin. Ihana! Vasemmistoliittoa syytetään nyt joka suunnasta, että se haluaa viedä Suomen Kreikan tielle. Vasemmistoliitto ei ole pelkästään myöhässä kelkasta, vaan myös totaalisen pihalla. Vasemmistoliittohan on sitä mieltä, että jos olet tehnyt paljon työtä ja tienannut rahaa, niin oma moka. Sun rahat pitää antaa niille, jotka eivät ole tehneet paljon työtä eikä tienanneet rahaa. Kuule Andre, siinä ei ole mitään pahaa, jos haluaa vakuuttaa muut siitä, että kaikki rikastuu, jos menestyjät jakaa vähän omasta hyvästään. Se on kaunis ajatus, mutta no... Niin, mutta muut puolueet ovat valmiita leikkaamaan jostain. Arhimäki ei mistään. Mitä ajatuksia? Sen voisi kiteyttää näin. Mitä yhteistä on Paavo Arhinmäellä ja sivistyneellä, mukavalla ja vastuuntuntoisella aikuisella? Ei mitään. Just niin. Tiedättekö montako Paavo Arhinmäkeä tarvitaan vaihtamaan sähkölamppu? Ei yhtään, riittää jos elvytetään pimeyttä. Mutta kyllähän Arhimäki on noissa vaalitenteissä hyvin kiinnostava. Hän kiihtyy 0–100 näin nopeasti ja osoittaa mieltään, jos ei saa heti puheenvuoroa. Niinpä. Arhinmäki vastustaa hienostelua, mutta pitää kiinni oikeudestaan olla prinsessa. Joo, mutta kyllähän Paavo on hieno esimerkki siitä, että tässä maassa syrjäytymisvaarassa olevasta vähän yksinkertaisesta seinien töhriästä voi tulla vaikka ministeri. Aivan! Paavo on siinä mielessä vähän niin kuin politiikan Pertti Kurikan nimipäivät. Ei ehkä paras siinä, missä kilpaillaan, mutta koskettava ja tsemppaamisen arvoinen. Jetsulleen. Ihanaa, lähimmäisen rakkaus voittaa lopulta aina. Hei, muistakaas virpoa huomenna. Tää oli tässä.